Tänään keskustelemme aiheesta Vorstön hylyn identifiointi ja meriarkeologisen kohteen havainnointi ja tiedonmuodostus. Faktaa vai spekulaatiota, identifiointia vai arvailua. Minä olen Laura Seesmeri, Vorstön pitkäaikainen väliaikaisasukas ja Turun yliopiston kulttuuriperinnön tutkimuksen tutkijatohtori. Kanssani Vorstön hylystä on keskustelemassa ammattisukeltaja ja Vorstön hylyllä satoja sukellustyötunteja tehnyt arkeologisia kaivaussukelluksia johtanut Leo Jolkkonen sekä hänen kanssaan samoihin aikoihin Merimuseon meriarkeologina työskennellyt Tero Mäkelä. Tervetuloa. Te olette jo 1980-luvulla olleet sitä mieltä, että hylky ei ole Sankt Mikael. Tämä oli juonipaljastus, mutta keskustellaan nyt aiheesta. Sitten kun tehtiin näitä ulkoalueetsintöjä, niin mä siinä kaivoin sitä perään koehoja, niin mä törmäsin siihen peräsimeen, joka sitten kaivettiin esiin 8 metriä pitkä. Ja siellä päässä naisen figuurilla varustettu se kuva, jota ensiksi kaikkien puheiden perusteella, kun sitä määriteltiin epämääräisesti sitä laivaa, niin mä odotin, että siellä on koiran pää. No. Ja silloin kun mä kaivoin sitä esiin sieltä, eli kaivaminen täytyy käsittää se, ettei se ole lapiohommia, vaan se on syvellys ja lastaminen se tehtiin. Ja koko ajan niin kun oletan, että mä kaivan tämmöistä koiran päätä esiin sieltä. Mä uskottelin hetken itselleni, että tuossa on koiran kaula ja kaikkea, mutta kun mä olin päässyt eteenpäin, siinä on naisfiguuri. Ja siinä oli se sedimenttiin hautaantunut, niin se helmet kaulassa, jotka oli vielä valkoinen väripeittinen. Keskusteltiin siitä tosiaan tästä naisen päästä ja se, että voiko aluksessa, jossa on naisfiguureja, niin voiko sillä olla miehen nimi? Puhutaan kauppatavarasta ja sitten noissa tutkimuksissa niin sitten joka tapauksessa näitä niin sanottuja esineitä jo hinnoiteltu siellä tulliluettelossa. Selitetään se sillä juuri, että on matkalla kuninkaallisille, että Katariinalle, että se on niin kuin tilannut, että niitä ei voinut verottaa siellä Tanskan salmissa. Ja sitten se, että noin pieni ja hajallaan olevat tavaralaadut erilaisia, niin mä en ainakaan niin oikein sanoisi, että ne välttämättä on mitään kauppatavaraa. Ne voi olla niitä, Tero määritteli tätä tilannetta sillä, että se on, sano itse mitä sä mullekin mun kanssa puhuit tuosta. Niin, siis se on muuttotavaraa. Ne. Ja voi olla, että siellä on mukana jotain tuliaisia tai matkamuistoja. Mä uskon, että se pelkkään muuttoon liittyy, mutta siellä voi olla sitten se lastin alla sitä irtokamaa. Muistakaa nyt, että se on 10 tonneista kysymys. Ei se herrasväen kamat kovin paljon paina, vaikka ne on kauniita ja paljon. Jos tässä nyt säilytetään housut jalassa ja järki päässä, niin tuon tutkiminen pitäisi niin kuin edistyä sillä tavalla, että se tehdään systemaattisesti, perusteellisesti ja varautuu siihen, että siellä on semmoinen ammattihenkilökunta siinä vesityössä, joka ymmärtää tuon arkeologisenkin merkityksen, eikä vain, että on saatana pimeätä ja perkele syvää. Se on niin kuin huonoa, jos sille pyritään niin kuin väkisin antamaan identiteetti, koska sen identiteetin täytyy perustua niin kuin ikään kuin useampiin todisteisiin, jotta sillä olisi oikeasti niin kuin merkitystä. Ja se
arkistosta löytyvät asiat on niin kuin ehkä yksi fragmentti, vaan yksi kirjain siinä varsinaisessa nimessä, mutta kyllä mä itse niin kuin edellyttäisin niin, että siitä hylystä löytyy niin kuin semmoinen todistuskappale, joka niin kuin kertoo, mikä se hylky on tai mikä sen aluksen nimi on ollut.